Joillakin huoneilla saattaa olla selkeämpi todellinen ikään kuin lähtökohta, ja jotkut on sitten vapaamman assosiaation tai tämmöisen vähän niin kuin oman mielen leikkaan liimaa tekniikan luomia. Mikään huone ei ole niin kuin ihan selkeästi tällainen oikea, vaan, mutta sit niin kuin useissa töissä on eri huoneista tai kuvitelluista ja nähdyistä niin kuin osasia. Et ne on ikään kuin, niin kuin monia huoneita yhdessä. Mua kiinnostaa itse sen tilan rakentaminen, sen tilan tutkiminen, niin kuin sisustuksellisten elementtien, mutta sitä kautta myöskin se, että kenen tila se on, mitä tilassa on juuri tapahtunut. Et se on jonkinlainen niin kuin monien asioiden tavallaan näkyvien ja näkymättömien asioiden näyttämä. Mun mielestä olisi hirveän niin kuin hankala lähteä sillä lailla, kun aloittaa työskentelemään, jollain lailla laskelmoimaan sitä, että millainen niin kuin tunnelma tulee. Et se niin kuin tulee jostain niin ehkä sit hienovaraisista asioista, että se mun mielestä jotenkin tapahtuu. Et niin kuin työn sisällä jossain pienissä kohdissa saattaa niin kuin rakentaa, että tässä on itselle vaikka niin kuin herkkä kohta, tai tässä voi olla just vähän jotain pimeätä tai tavallaan valosampi, mutta se, että mikä se kokonaistunnelma on, niin se on mun mielestä joku semmoinen, joka sitten niin kuin tapahtuu näiden kaikkien asioiden niin kuin yhteissummana.